No kyllä isoin vaikuttava tekijä aurinkoenergian valintaan oli sähkölaskun pienentäminen. Että kyllä tota energiaa tuntuu kuluvan aika lailla ja joka vuosi se vaan niin kuin lisääntyy ja lisääntyy. Ja tietenkin toinen asia sitten se, että on niin kuin myös luontoystävällisempää tämä sähkömuoto. Aurinkoenergian valitseminen ei ollut kyllä hetken mielijohde. Kyllä sitä on tuossa pohdittu jo parin vuoden ajan, että mietitty, että olisikohan syytä siirtyä tämän tyyppiseen energiamuotoon, mutta tota, siinä vaan sitten vierähti vähän aikaa, että sitten se viimeinen päätös tuli tehty. Hyöty varmasti tulee olemaan se rahallinen hyöty, mikä on suurin. Eli tota, meillä on tällä hetkellä aika isot sähkölaskut, niin siihen toivotaan kyllä helpotusta. No, kotisodin valinta on itse asiassa aika helppo mulle. Mä kävin pitämässä firmalle sitten yhdessä tilaisuudessa luennon tuossa vajaa vuosi sitten. Ja tosi hyvä henkinen tilaisuus ja hyvän tuntuista porukkaa. Ja oli silloin jo juttua mahdollisesta siirtymisestä aurinkoenergian puolelle. Ja sitten me sitten pohdittiin vaimon kanssa, mikä tilanne oli. Kaikki muutakin hoidettiin niin kuin tosi fiksusti ja tyylikkäästi. Ja sitten päädyttiin kotisoliin. Ja ei kyllä tullut, voi sanoa ihan suoraan, ettei kyllä mitään muita vaihtoehtoja edes mieti. No kyllä näistä asentajista sai heti sen vaikutelman, että homma on hanskassa. Että käytiin läpi tuossa ennen asennusta, että mitä he tulee tekemään, ja antoi luvan tietenkin kysellä ja seurata asennusta sen aikana. Mutta kyllä siinä semmoinen luottamus syntyi, että ei tarvitse hirveästi huolta pitää, miten homma hoituu. Että kyllä kaikki lähti erittäin vaivattomasti liikkeelle. Toiminta on vaikuttanut erittäin ammattitaitoiselta. Eli se on niin kuin päällimmäinen ajatus. Ja mä uskon, että myös se sähkökulutuksen seuraaminen on vähän helpompaa. Nyt sitä on loppujen lopuksi aika vähän tullut tehtyä aikaisemmin. Että se on ollut aika paljon sitä, että on sähkölaskun maksanut ja päivitellyt sen suuruutta. Mutta nyt mä uskon, että sitä tulee, kun saadaan vähän sovellusta kännykkään, tulee seurattua enemmänkin, että paljon sähköä kuluu ja millaisella kelillä. Ja nyt paistaa aurinko, nyt vähän sataa vettä ja näin poispäin. Niin mä uskon, että se kiinnostuminen niin kuin sähkön tuotantoon ja kulutukseen, niin se lisääntyy jatkossa. Kyllä aurinkosähkön asennustyö tapahtui yllättävänkin nopeasti. Itse ajattelin, että menee varmaan pari päivää, niin paljon on asennettavaa ja viriteltävää, mutta kaverit painoi 6 tuntiin kaikki kohdalleen ja kuitenkin töitä oli paljon ja keli oli kuuma, ettei voi kuhattua nostaa.